Hyvää päivää, meikäläinen on Homer Simpson ja tämä on Homer Simpsonin perustyöpäivä. Joka helvetin päivä tämä on. Ei, ups! Ei se mit, ai. Ui. Etsä kuppisä, ei. Hoppista. Mitä täällä tapaa? Ui, peliautomaatti, minä menen hommaamaan itselleni rahaa. Rahat tai henki, helvetti. Helvetti, kun tuli nälkä, nyt pitää kyllä mennä syö. Päivää hyvä hintialainen, anteeksi siis... Ystävä, siis... mikä se nyt on? Siis... Sinä ruskea... No, ei ku siis... Ole nyt hiljaa, nostin vähän rahaa sieltä. Whatever food doesn't kill me, makes me stronger. Try our new pork squishy. It's ham-tastic. Ai siis tänne se hetsi sieltä kuule. Mitäs tämä nappula tekee? Ai hups! Tämä on ryöstö! Anteeksi nyt herra, kun älkää nyt väistä. Haista fritz. Minä menen ostamaan porukkaa. Hei herra bussikuski. Voi, mitä? Helvetti, sinä olet huono ajaja. Mitä sinä nyt sählät? Minun pitäisi ehtiä töihin. Noin, nyt päästään liikenteeseen. Those nice man ladies made me a race judge. Nice man ladies. Et kai sinä nyt transseksuaalien kanssa olet. Eihän minä kisaa, tämä on hot rod kilpailu. Ajaa nyt helvet, mitä sinä nyt selität? Hautuu maalle. Oi. Lähde sitä. Vibraattorit kutittavat jalkojani kyllä. Hei, siinä on joku rahaa mieltä. Ai, se onkin... Joku pummi. Minun verorahoja, oi helvetissä. Minun vero... Missä maailma on? Siellä! Hei, siinähän onkin paskaus just tarvittaessa. Anteeksi, mutta... Mites minä pääsen sisälle? Aine väisty tieltä niissä. Katso nyt kun mikä ole mikäkin. Minua miskä ampparit kuolla helvetkin. Tän oi... Minne sinä nyt lähit lentämään? Hei, näettekö nuo kaksi tyyppiä? Toinen niistä lähti ilmaan, joo. Ai siinä on se kärpänet hupsista. Minne helvettiin sinä... Ai, mitkä heitä backflipit heitit, ai. Aika... Hei, tuolla on vessan pönttö. Missä vessa? Missä? No nyt kyllä lähtee, niin vittu, oi, mitä helvettiä sinä teet? Mikä helvetti tomaatti? Kuka vittu päätti laittaa tän tomaattipellon vittu keskeltä kirjoittaa? Mitä? Mikä? Ihan... Hei, sinä. Oi, kun heittää driftiä siihen. Hei, tässä on jotain kivoja nappuloita. Missähän ne sekin? Hei, kaveri! Kaveri, hei! Kato! Mä sanotaan... Minne sinä nyt helvetti lähdet lentämään? Tämä ei ole lennon aika. Kuule, Erkki. Nyt sä saa kuulla tietää, että miksi tää pelin nimi on Lyö. Ja juokse! This town is full of idiots. Haista. Ai kuka on idiot? Kuka on? Ei helvetti, nyt! Vitu kusipää homo! Tänne sinä et pääse! Tänne et pääses Hupsista! Räjätin virkavalla auton! Herkki! Räjätin kaksi virkavallan autoa! Olen oikein täystä! Ui helvet! Kuule Seppo, sinä pustasit minut! Haista kusipää äijä! Vittu! Minua ei mitkään poliisit saa kiinni, minä juoksen pakoon! Hui, juoksen! Mitä sinä törttöilet ajaa päälle kuin mikä? Haista anteeksi, onko sinulla joku koodsmode päällä? Ei, tässä pelissä saa huijata. Tässä pelissä ei minua huijata, minä olen Homer Simpson. Vähän nyt jää uimaan siinä maan. Juokse pakoon saatan sitten. Haistaa nyt saatana paska. Teeback. Ai, miskä parkourit minä nyt heitän? Kusipää homo siellä.
F-minä hyppyy! Ai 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 ai! Double kill ilmasta, ei kyllä nyt joka mies huutaa, näittekö mikä kaveri iskee sieltä, heittää lapansa sinisen mailan, vittu sieltä iskee niin kova, että Kekkonen aikana kai tapahtu mitään tällaista. Ai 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 ai, mitkä räjähyksetkin lähti, ai mitkä eeppistä. Näitkö sinä poika tuon, näitkö? No, noin sitä tehdä, näitkö? Näitkö? Näitkö vit? Mikä helvetti? Minä putkasin sinun. Sinua sattuu sillä. Näin, minä putkasin ilmaa sinakaan. Älä esitä minulle. Minulle ei esitetä mitään helvetti. Paskale. Tuli ei vahingoita minulle helvetissä, saatana. Hei, mikäs tämä? Ai, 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 mitkä ilmalennot siitä? Haluaisko sinä pelata korista minun kanssasi? Okay, eli alkaa N, Y, C, alkoi! Hei, ota pallo! Hei, satana, jos on pää. Mitä nyt sinun mahdollis katsoi helvetti, sinä olet ihan täysin avuton tässä. Hankin vitsu elämä. Miten tuo kolikko leijailee tuossa keskellä ilmaa, ja sitä minä en kyllä ymmärrä. Rea, oi pesää pallo kenttä, nyt kuulkaa. Lähtee oikein kunnarit. Hei, sinä tulet sieltä taas kaveriksi minulle pelaa. No niin, elikkä minä nyt lähden tästä juoksemaan. Elikkä kun minä lyön, niin sinä lähdet juoksemaan, käykö? Alkaa nyt! Juokse nyt! Hei, mä autan sun sinne päin, sinne. Se kumpi on vajalla aika voittaa. Saa kierreskellä, ei siinä mitään. Kierreskellä, siitä vaan. Hei, nyt on ylämäki, voi olla vähän vaikea kierskää ylämäkeä. Miten helvetissä sinusta? Syntyi mukaan noin iso varjo ja sieltä pieni läski alamäkeen, helvetti. Ei. Kyllä minä olen kiusaaja. Ai, minulta menee rahaa, mitä helvetti. Nyt on kyllä kiire. Hei, jätkä pois edestä. Kiire on. Helvetti kiire. Voi hupsista. Voi, minne sinä pikkulapsi lensit? 360 lähtee, ei, kun kaikki huutaa hosianna, saatana. Oi, mitkä kuvakulmatkin lähti, jumala, ai. Minä menetän rahaa, vaimo ei tykkää. Ups, mitä? Minne minä? Älä nyt ala heittämään sinne mitään helvetin trikkejä. En kyllä. Voi hitto, nyt minä olen. Menetin kaikki rahaa. Ai, ku. Oi siinä kyllä siltikään ollut yhtä paljon kuin mitä meillä oli. Nyt taitaa vaimo vähän suuttua. Ai tänne rahat! Minä hävisin kaikki uhkapelissä. Minä tarvitsen ne. Anteeksi, minä hävitin meidän kaikki rahat. Ai onko sinulla sen kanssa ongelma? Nainen! Tuntuuko tämä sinusta hyvältä? Kerro nyt nainen, mikä sinut saa kuumaksi. Minulla on tarpeita. Siitä uit sitten. Oho, poliisit jahtaa. Älä vaimo, kerro niille, missä minä olen. Eihän tää poliisit, se oli vaan minun vaimo, jota minä hakkasin. Ei mitään sen kummallisempaa. Siis vaimo hakkaaminenhan on ihan aivan tavallista. Eikö sinua mukaan ikinä ole tehnyt mieli vähän lyödä vaimoa päähän? Hei, mennään keinumaan. Se vähän koskee ihan maata, ihan tähän paskalajaan. Katsoa nyt taas pikkuhipasustakin menee rikki. Ai hitto kun on jano, minä menen tuohon naapuriin missä. Kyllä se minun naapuri ottaa minut ihan hyvin vasta. Herra Flanders, avaa ovesi. Kop. Flanders! Minä tunkeudun talous ja murhaan kaikki teistä, jos et päästä minua nyt. Tämä on nyt viimeinen varo. Minä tulen nyt! Haista vittu. Minä en ole puhveit! Haijaa, saatana! Oi, näettekö minkälainen hyppyri siinä? Nyt kuulkaa. Nyt näytän teille, että millä tavalla peli pitää läpäistä. Täyttä vauhtia!
niin nyt olette nähneet, että miten tätä peliä pelataan. Kiitos kun katsoitte ja moikka! I am justice.